joke around Älä vitsaile ympäriinsä with the fear of God. Jumalan pelon kanssa. When Dathan, Abiram did not fear God, the earth opened, the lake of fire. Kun Kooran, Naatan ja Abiram eivät pelänneet Jumalaa, niin maa nielaisi heidät alas. When Judah did not fear God, Kun Juuda ei pelännyt Jumalaa, people were slaughtered inside the temple. niin ihmiset teurastettiin sisällä siellä temppelissä. The lake of fire. Tulijärvi. And if you read Zechariah chapter 13, Ja jos luet Sakaria 13, it is going to be worse in the tribulation. tulee olemaan vielä pahempi siellä. 2/3 will be slaughtered. In the Holocaust, 1 out of 3. But then now in the tribulation, 2 out of 3 will be slaughtered. I have seen the slaughter. Ahdistuksen ajassa 2/3 ihmistä tullaan teurastamaan. Siellä holokaustissa oli 1/3 juutalaisista. The fear of God. Jumalan pelko. If you don't fear God, Jos et pelkää Jumalaa, the lake of fire. tulijärvi. It is not a joke. It is not debatable. Se ei Not ole at all. mikään vitsi, josta voi neuvotella. Ei todella.